Ihan sieltä päälle se. Joo, se on päällä taas. Ei vaan tuo imuri. Imuri päällä, niin. Se vielä tuosta katsotaan täältä. Sytyttimen pää on siinä niin kuin kuuluukin. Nyt sieltä olisi kaikki ulkona. Mä pyöräytän tuon moottorin. Varmistetaan, että tuo pääsee liikkumaan kunnolla tuo. Tuolla on vielä jäänyt palanen tuosta. Se oli tuhka. No niin, voit panna paussi. Nyt lähti pyörimään. Me otetaan uusi malli ja laitetaan se näin päin. Ja sitten vaan puoletaan se varovasti tuonne paikalleen. Näitä voi joutua nostamaan tästä pois. Tarkoitus olisi, että mahdollisimman vähän olisi vahinkoa näille eristeille, niin silloin sitä ei tarvitse laittaa niin paljon uutta. Nyt se on siellä. Sitten pannaan uutta villaa tuohon nurkkaan. Vielä yksi palanen. Vanhaa keraa. Anna vaan pyöriä. Oho, ei mennyt se pelkkää. Annan tuosta yhdestä nurkasta vielä vähän roskaa pois. Joo, nyt saa laittaa pausille. Sinne pannaan uutta villaa sinne nurkkaan. Joo. Ota pausille. Sehän on tosi hyvä. Sittenhän oltiin kaukaa viisata silloin. Tuli otettua sen verran reilummin mukaan. Joo. Pitää se koputtaa puuta, mutta näitä on justi samaan aikaan kun sä osit tämän, niin sillä kanttisella kivellä, mikä tässä oli alun perin, niin semmonen on myyty myös Kuusamoon. Ja se on kestänyt se kivi. Vaikka siellä on vielä paljon kovempi kuoro, se palaa paljon enemmän kuin tää. Joo. Se on jännä. Tosin tässä tietenkin saattaa olla silläkin vaikutusta, kun tämä oli ollut testikäytössä aikaisemmin, että oli poltettu, ja sanoi, että oli poltettu pelti kiinni, niin silloinhan se kuumentaa enempi. Niin, ja toinen on se, että kun siihen on saattanut valuvaiheessa tulla jo sen verran säröjä siihen kiveen, että ei se
Jos siihen tulee kovin paljon säröjä, niin sitä ei saa pirua kestää kyllä. Se on vielä, kun joku keksisi semmoisen metallin, mitä voisi käyttää täällä, jolla tämän saisi kiinni, niin sitten se olisi helppoa. Mutta semmoista ainetta ei ole olemassa. Tuota on melkein parempi tuota illanpalasta ja tuohon laita se imaisee sen tuonne. Niin sitten taas savuauva. Joo, ihan se jos ei viimeksi olisi ollut kivihalki, niin en myös tunnistanut näitä oireita välttämättä vielä. Että nyt tunnisti aika aikaisessa vaiheessa, just sen takia, kun meni just samoilla meiningeillä kuin viimeksikin, niin se oli. No kohtahan me se kuullaan, kun pannaan mylly päälle. Mä työnnän tuonne vielä No kyllähän tuo sen verran selvästi oli halki tuo yksi laita. Se on yleensä silloin, kun se halkiaa täältä, niin silloin se alkaa se reistailla. Tuo ei vielä ollut niin sillä kovin paha. Joo. Toisaalta eihän se nyt kovin paha voinut ollakaan, kerran tämä on toiminut vielä. Ei se kovin paha ollutkaan se reisto. Sitä mä menisinkin just, että se oli just sitä, että se niinku se käynnistyy hitaasti ja sitten se, että se saa... se hyvä, että saatiin se nyt vaihdettua, niin saa joulunpyhät olla rauhassa. Joo, mulla on se joulunpyhät varmaan sähköllä itse asiassa tämä, koska me ollaan menossa käymään isovanhempien luona, mutta. Voihan se niin antaa säiliön polttaa ensin tyhjäksi ja sitten mennä sähkölle. Meillä tulee nyt päivitys tuohon ohjelmaan, että se ei niin kauaa ole päällä. Nythän siinä on semmoinen, että se kun polttoaine loppuu, niin se puhaltaa, yrittää käynnistellä melkein tunnin. Joo, niinhän se on, joo. Niin, jätetään se pois. Ei se ole tarpeellinen. Ärsyttää enimpiä ihmisiä, niin joo. jätetään se pois. Vodka. Ohjelma sisältää tuotesijoittaa. Nyt vielä amerikkalaiset laittaa oikeasti sitä vodkaa sinne. No niin, nyt voit pistää